Kirjailijavartti. Hei, mä oon Anna-Elina Isoaro, pirkkalaiskirjailijoiden jäsen, runoilija ja lastenkirjailija. Ja kerron tässä nyt vähän kirjailijan työstäni. Mä oon tullut kirjailijaksi semmoista aika ehkä tyypillistä reittiä, eli olin tuolla Oriveden opistolla 1 vuoden lukion jälkeen. Legendaarinen paikka, jota harmi kyllä enää ei ole olemassa. Ja siellä oli se semmoinen kirjoittajalinja, jossa sai kirjoittamisoppia ja siellä muun muassa Risto Ahdin runokursseilla olin oppilaana. Ja sitten siellä Orivedellä ehkä syttyi semmoinen niin kuin kunnianhimoinen palo, että olisi ihanaa joskus julkaista oma kirja. Ja yhtä tärkeää kuin opettajat ja opetus siellä, niin oli se kirjoittavien ihmisten yhteisö ympärillä. Ja sitten kun menin Oriveden jälkeen opiskelemaan kirjallisuutta Tampereen yliopistoon, niin sieltä löysin myöskin sitten yhteisöä ympärilleni, muita kirjoittajia, kirjoittajapiirin, jonka kautta sitten perustettiin semmoinen esiintyvä runoryhmä Ihoteollisuus. Ja mä koenkin, että mä olin runoilija jo aika monta vuotta ennen kuin mun esikoisrunoteos julkaistiin, koska sen Ihoteollisuuden kautta käytiin aika monessa Suomen kaupungissa esiintymässä. Se oli siis tämmöinen ryhmä, jossa esitettiin jäsenten omia tekstejä ja sitten oli yleensä live-musiikkia siinä sitten mukana, säestystä. Käytiin monissa paikoissa esiintymässä ja oli pari ulkomaistakin esiintymismatkaa Petroskoihin ja Tarttoon. Ja se aika pitkään myöskin mulla niin kuin sillä tyydytti sitä tarvetta saada niitä runoja esille. Eli en pyrkinytkään kauhean aktiivisesti julkaisemaan kokonaista teosta, vaan työstin sitä aika hitaasti monien vuosien ajan. Ja lopulta sitten vuonna 2011 ilmestyi Puolen mantereen kerhossa niminen runokokoelma, jota olin lähettänyt monelle kustantajalle ja olin myöskin saanut monia hylsyjä, mikä on myös hyvin tyypillinen vaihe monen kirjailijan tiellä. Ja tämä kirja tuli sitten julki Runokaarina-kilpailun kautta, eli Runokaarina on Kaarinan kaupungin järjestämä kilpailu esikoisrunoteoksille. Ja palkintona siitä on sitten se, että Kaarinan kaupunki kustantaa voittajateoksen. Muun muassa Jenni Haukio on myös debytoinut tämän saman kilpailun myötä. Runokaarina oli aika hieno väylä saada esikoiskirja julki, mutta siinä oli tietysti se huono puoli, että ei ollut sitä kustantamokontaktia, että seuraavalle kirjalle piti kuitenkin sitten ylittää se kynnys, että piti sitten päästä johonkin kustantamoon. Ja se kustantamo, joka sitten mun seuraavan kirjan otti, oli Into-kustannus, joka julkaisi Rakkautta ja vasta-aineita runokokoelman multa vuonna 2016. Ja tämä kokoelma käsittelee äidiksi tulemista, vanhemmuuden ensiaskelia, raskautta, synnytystä, aika semmoisia niin kuin ruumiillisia runoja. Ja ne oli aika semmoisia omiin kokemuksiin kiinnittyviä, eli siinä oli sitten elämässä tapahtunut tämä perheellistyminen ja se oli semmoinen mullistava aihe, josta sitten koin tarvetta kirjoittaa. No sitten mun tähän äitiyteen liittyy myöskin semmoinen tosi traaginen juonne. Mun toinen lapsi on syntynyt kuolleena ja myös siitä surusta on sitten versonut runokokoelma. Tämän ilmaiset niminen teos, joka julkaistiin vuonna 2019 ja tämän kustansi sitten Aviador. Tämäkin on ehkä semmoista nykypäivän kirjailijoille aika tyypillistä, että kustantamot saattaa vaihdella, että ei ole enää sellaista samanlaista niin kuin talouskollisuutta miten ennen ja eikä se myöskään ole aina itsestä kiinni, koska sitten voi olla niin, että vaikkapa runoja kustannetaan entistä vähemmän isoissa taloissa ja sitten on nämä tämmöiset pienemmät toimijat, jotka niihin helpommin tarttuu. Tämän ilmaiset runokokoelma oli Tanssiva karhu ehdokkaana ja sai Tampereen kaupungin kirjallisuuspalkinnon ja tästä on saanut tosi paljon hyvää palautetta ja semmoista palautetta, että tämä on niin kuin ollut tosi lohdullinen lukukokemus monelle samantyyppisen surun kokeneelle tai ei välttämättä tarvitse olla edes samanlainen suru, vaan voi olla joku muu menetys, kuolema, jonka on kohdannut elämässä, niin sitten nämä surua käsittelevät runot on antaneet ihmisille lohtua. Ja mulla on ollut oli semmoinen tärkeä ajatus, kun tätä kirjoitin, että ajattelin sitä, miten se lapsen kuolema on ollut vaikkapa 100 vuoden takaisessakin lyriikassa vielä semmoinen aika yleinen aihe, ja puhumattakaan kansanrunoudesta, jossa on aika paljon tämmöisiä Tuonelan tuutulauluja, niin halusin vähän sitä perinnettä ikään kuin elvyttää ja tuoda nykypäivään. Olen näissä runoissa niin kuin käyttänyt lähdemateriaalina tai inspiraatiomateriaalina kansanrunoutta paljon ja sitten tehnyt niistä vähän semmoisia niin kuin nykypäivän versioita. No sitten mulle kävi niin, että tämän 3. runokokoelman kainalossa lähti vähän niin kuin varkain kehittymään lastenkirjakäsikirjoitus.
Eli mulla oli semmoista materiaalia, joka ei sitten mahtunut tähän tai sopinut tähän runokirjaan, mutta liittyi kuitenkin siihen suruaiheeseen. Ja ajattelin, että niistä voisi ehkä sitten tehdä niin kuin lapsille kirjan, koska se oli kuitenkin, jos tapahtuu tämmöinen traaginen asia, että odotettu vauva ei tulekaan kotiin, niin kyllähän se koskettaa myös isosisaruksia tai koskettaa muitakin perheitä, vaikka ystäväperheitä tai lapsen hoitopaikassa olevia perheitä. Ja niistä teksteistä sitten syntyi lastenkirja Sinä yönä tuli talvi, jonka kuvitti Mira Mallius. Ja me oltiin Mira Malliuksen kanssa työpari, lähdettiin tätä yhdessä tekemään ennen kuin meillä oli kustantamokontaktia. Miralla on myöskin taustallaan samantyyppinen traaginen menetys, niin meillä oli molemmilla tämmöinen hyvin henkilökohtainen suhde tähän vaikeaan aiheeseen. Ja me ajateltiin, että tämä on kyllä lastenkirjalle sen verran rankka aihe, että kukahan tämmöisenkin kirjan kustantaa, että ei varmaan kukaan. Mutta kuitenkin se oli sitten VSOY suurin kustantamo, joka siihen sitten tarttui. Eli kävikin niin, että siellä nähtiin sitten kirjassa potentiaalia. Ja tämä kirja on ollut yllättävä menestys, koska se on myöskin käännetty puolaksi, unkariksi ja latviaksi. Eli useampaan maahan on myyty käännösoikeuksia. Ja se ehkä kertoo siitä, että tämmöistä aihetta ei sitten niin kuin laajemmassakaan mittakaavassa niin paljon ole uskallettu käsitellä, että niitä kirjoja ei sitten muistakaan maissa ilmesty. Ja tarvetta on kuitenkin. Kirjat on tosi hyvä keino lapsen kanssa käsitellä vaikeita aiheita. No sitten kun mä olin löytänyt hyvän kuvittajatyöparin itselleni, niin oli tietysti ihana jatkaa sitä yhteistyötä yhdessä ja päästä vähän niin kuin fiktion maailmaan, kun nuo tähänastiset kirjat oli jollakin tavalla niin kuin ehkä kummunnut omasta kokemusmaailmasta aika paljon. Niin seuraava kirja, joka tehtiin kuvittaja Mira Malliuksen kanssa yhdessä, oli Kaksi tätiä nimeltä Veera. Ja tämä Kaksi tätiä nimeltä Veera on tämmöinen hyvin iloinen ja rempseä lastenkirja, mutta tässäkin on kuitenkin semmoinen syvällinen aihe pohjalla, eli tämä käsittelee lapsettomia perheitä. Kaikissa perheissä ei ole omia lapsia, ja tässä kirjassa se tuodaan sitten esille kahden tätihahmon kautta. Molempien tätien nimi on Veera, toinen heistä on vapaaehtoisesti lapseton, ja toinen on sitten taas tahattomasti lapseton. Ja he sitten hyvin lämpimästi omille sisarusten lapsille avaa näitä elämäntilanteitaan, koska lapsethan on semmoisia, että he saattaa myös aika ennakkoluulottomasti kysyä vaikeista asioista, eikä kainostele, että voikohan tästä puhua. Ja tämä kirja oli lasten ja nuorten kirjallisuuden Finlandia-ehdokkaana, ja musta oli tosi ihanaa, että tämmöinen niin kuin iloinen ja fiktiivinen kirja sitten sai sen ehdokkuuden, että tavallaan oli semmoinen näyte itselle, että osaan tehdä myös sellaista, että ei tarvitse ainoastaan kaivaa omasta navasta niitä aiheita. No sitten meidän uusin kirja kuvittaja Miran kanssa on ilmestynyt aivan vastikään. Sen nimi on Aamun toiveet. Ja tässä Aamun toiveissa aiheena on muutto. Tämä eskari-ikäinen päähenkilö Aamu muuttaa tai on muuttamassa perheensä kanssa uuteen kotiin. Ja sitten siinä oman muuttonsa taustalla, kun hänen täytyy vähän pakata omia lelujaan ja hieman karsiakin kirppikselle turhia, niin hän alkaa miettiä, että saakohan pakolaislapset ottaa yhtään lelua mukaan. Hän on semmoinen hyvin empaattinen ja pohdiskeleva lapsi ja on lukenut Lööpistä pakolaisista ja se asia on jäänyt häntä mietityttämään, että joillakin se muutto onkin semmoinen, siinä on taustalla aika painava syy, että joutuu muuttamaan vastentahtoisesti pois kotoa sodan jaloista. Ja hän sitten alkaa organisoida sellaista lelukeräystä pakolaislapsille. Ja siinä sitten muuton tiimellyksessä, kun hän on isotädin luona hoidossa, niin hän oppii, että jopa omassa suvussakin on oikeastaan ollut pakolaisia, koska on evakkojuuria perheessä ja iso mummo on Karjalan evakko ollut. Ja tämä kirja on sen verran uusi, että tästä ei ole vielä hirveän paljon palautetta ehtinyt tullakaan. Yksi ihana lastenkirjahyllyn blogikirjoitus kyllä jo oli. Mutta odotan kovasti, että päästään messuille ja muihin tilaisuuksiin sitten kuvittaja Miran kanssa tästä puhumaan ja kuulemaan, millä tavalla lapset ottaa tämän kirjan vastaan. Ja mun ei ole ollut tarkoitus tehdä mitään semmoista niin kuin siirtymää runoilijasta lastenkirjailijaksi, vaan ajattelen, että ne molemmat puolet on mun kirjailijuudessa kyllä edelleenkin niin kuin olemassa. Että runoissa on nyt ollut pitempi julkaisutauko, mutta olen kuitenkin kirjoittamassa 4. runokokoelmaa. Olen kirjoittanut myöskin lastenrunoja. Nekin on sitten varmasti jossakin vaiheessa päivänvalon näkemässä. Ja koen, että ne runous ja tämä kuvakirjojen tekeminen on jotenkin ollut sellaiset, jotka on myös antanut toisilleen, että lopulta kuvakirjassa se teksti on myös semmoista tiivistä ja niukkaa ja siihen voi yhtä lailla kätkeä rivien välejä ja metaforia niin kuin runoihin.
että siellä voi olla semmoisia juttuja, mitkä sitten aukeaa ehkä vasta useamman lukukerran jälkeen. Vaikkapa siinä Sinä yönä tuli talvikirjassa on tämmöinen kohta, jossa päähenkilö lapsi miettii, että he on perheen kanssa istuttaneet tomaatin taimia ruukkuihin ja sitten ne tomaatit ei kuitenkaan ole kypsyneet ahkerasta kastelusta huolimatta, vaan jääneet raaksi. Ja se sitten vähän niin kuin rinnastuu tietysti siihen menetykseen, että se vauva, jota äiti on odottanut, niin sitten kuoleekin kohtuun tai kuolee synnytyksen yhteydessä, että ei sitten pääsekään kotiin asti. Että tosiaan niissä kuvakirjoissa on paljon potentiaalia tämmöiseen samantyyppiseen lähestymistapaan kuin runoudessa. Ja koen lapsille kirjoittamisen myös tosi mielekkääksi, koska lukijuushan alkaa sieltä lapsuudesta. Eli jos meillä ei olisi laadukasta lastenkirjallisuutta, niin meillä ei olisi kohta lukijoita ollenkaan. Että täytyy olla olemassa semmoista hyvää kirjallisuutta, minkä pariin pääsee jo ihan pienenä. Ja kuvakirjathan tyypillisesti on sellaisia, joita aikuinen lukee lapselle. Eli niitä harvemmin lapsi lukee yksin, vaan ne on sitten tämmöinen, mikä mahdollistaa myöskin keskustelut ja suurten aiheiden äärellä olemisen, niin kuin aikuisen ja lapsen yhdessä sen kirjan äärellä. Ja tosiaan niin kuin nyt on lastenkirjallisuus ja runous nämä tämmöiset jutut, mitkä niin kuin on olleet ne mun lajit tällä hetkellä, mutta en pidä poissuljettuna, että sitten myöhemmin tulisi muitakin lajeja vielä mukaan, että totta kai kirjoittajana on aina kiinnostusta oppia uutta ja kehittyä ja löytää uudenlaisia ilmaisuväyliä, että se ei ole mitään semmoista tutuilla laduilla hiihtelemistä, vaan sitä, että haluaa koko ajan sitten löytää jotakin uusia keinoja, miten voi ilmaista itseään ja uutta sanottavaa ja aina vähän sanottavaa ja muoto kulkee myös sillä niin kuin käsi kädessä, että joku asia voi sopia paremmin runoksi ja joku toinen idea voi ehkä vaatia sen, että siitä vaikka kirjoittaisi sitten pitkää proosaa. Mä oon myöskin työskennellyt kirjallisuuden äärellä monissa muissa tehtävissä. Olen opettanut sanataidetta ja luovaa kirjoittamista. Ja tällä hetkellä olen pirkkalaiskirjailijoissa myöskin tuottajana pienellä pestillä, eli järkkäilemässä erilaisia tapahtumia, joissa kirjailijat voi kohdata lukijoitaan. Ja olen ollut myöskin kirjallisuuden läänintaiteilijana Pirkanmaalla. Eli aika hyvin olen sitten pystynyt elämään sen kirjallisuuden keskellä ja parissa, ja vaikka ei välttämättä aina niin kuin sillä omalla kirjoittamisella olisi pystynyt elantoansa hankkimaan, koska kirjoista tietysti tekijänoikeustulot on hyvin pieniä ja se on aika apurahasidonnaista, että pystyy työskentelemään kirjailijana, niin olen saanut sitten tehdä muita ihania töitä, mitkä liittyy kirjallisuuteen ja edistää sillä tavalla tätä alaa ja yhteistä asiaa. Kirjailijavartti. Luen kirjasta Aamun toiveet. Olen Anna-Elina Isoaro. Viikonloppuna isä ja äiti aloittivat pakkaamisen ja Aamun piti mennä hoitoon Raija-tädin luokse. Raija oli oikeastaan Aamun isotäti, Aamun papan sisko. Pappa oli jo kuollut. Oletko sinä koskaan muuttanut? Aamu kysyi. Monta kertaa, täti huudahti ja huiskautti kättään. Miksi sinä olet muuttanut? Opiskelun takia, remontin vuoksi. Kerran muutin rakkauden perässä Ruotsiin, Raija naurahti. Ja sitten takaisin Suomeen, kun minulle tuli ero. Joskus on vain pakko muuttaa, vähän niin kuin pakolaisilla, Aamu pohdiskeli. Kuulepas, sinä muutat parin tunnin automatkan päähän täältä, eikä sinun elämäsi uhkaa mikään vaara. Pakolaisilla on ihan eri tilanne, Raija-täti sanoi ja jatkoi. Tiesitkö, että isomummosi, siis minun ja pappasi äiti, oli myös pakolainen? Aamu pudisti päätään. Hän oli silloin suunnilleen samanikäinen kuin sinä nyt. Isomummo asui Karjalassa, joka kuului ennen Suomeen, mutta sitten tuli sota. Siihen aikaan pakolaisia sanottiin evakoiksi, Raija kertoi. Saiko isomummo ottaa yhtään lelua mukaan? Aamu kysyi. Oli hänellä siskon ompelema mollamaija, täti kertoi. Olen Anna-Elina Isoaro, luen runokokoelmastani Rakkautta ja vasta-aineita. Ruokailuvälineet, ruostumatonta terästä. Kuorma-auto kurvaa puurolautaselle, voi silmään unelmien lastaamossa.
Ensilusikka kalahtaa kitalakeen. Piikit suorat kuin kalterit uppoavat pihviin. Veitsen sahalaita kitkuttaa sitkeää syistä lihaa. Arki, parku, harkinta-aika, varkut ei mahdu enää päälle ja kasvot vääristyneet kuin koverassa peilissä. Lusikan pesässä kuvasi ylös alaisin. Sinä selviät vaikka päälläsi seisten, niin kuin ovat selviytyneet naiset katovuosista, sotavuosista, vankileireistä, raiskauksista, keripukista ja keuhkotaudista, patriarkaatin vallasta, surkeasta palkasta huolimatta. Äidit tyyntyneet, Tuonelaan tuuditetuistaan. Mitä painavat keveät koettelemuksesi, veisten kalsken vastakkain? Haarukka rikkoo teflonpinnan, kahvilusikat, pienet joutsenet, notkein kauloin tanssivat, vääntyneessä idyllissä. Eväsboksi ja juomapullo, kestomateriaalia, roolipelirekvisiittaa. Larpin nimi on Prisman parkkihalli. Hahmo on joku Heidi tai muu tavallinen nimi ikäluokassa. Kotiäiti, lapsia 2-3. Lopullisesta lukumäärästä hän ei ole vielä päässyt sopuun puolison kanssa. Ikää 30+. Kriisiä ei vielä. Lepattavaa iloa vain, että saa kömpelösti pysäköidä farkkuvolkkarin perheruutuun, tuntea takapenkin kiukkuisten lintujen sinkoilevan niskaansa. Pelin edetessä haasteita ilmenee. Edes seesteinen Heidi ei välty vitutukselta. Kuoriaiset syövät villakerraston, sora raapii pulkan pohjan, rintaliivin kaarituki rikkoo pesukoneen rummun. Lapset sentään ovat hengissä, Heidi huokaa. Kulunut korvataan kuluttamalla, vahingot kartuttavat bonusta. Parkkihallissa skeittaaminen on ehdottomasti kielletty, mutta niin kolisee lauta arjen rampissa ja maailman rattaat pyörivät yhä kiivaampaa vauhtia. Heidi nappaa kärryyn yleisperunapussin ja parsakaalin kukinnon, akaasiahunajaa, seessamiöljyä, luomukaurahiutaleita ja biohajoavia konetiskitabletteja. Lapset häviävät hyllyjen labyrinttiin, mutta Heidi ei hermostu. Ne pärjäävät. Kerskakulttuurin vesat toisessa polvessa. Metsässä tuskin tunnistaisivat syötävää kasvia. Parempi olisi laittaa eväät. Kassajonossa Heidi kadottaa myös itsensä. Tonkii juuria ja kerää ketunleipää. Lähteeseen ei luota, vaan siemaa kraanavettä armeijan teräksisestä designpullosta. Peliaikasi käy vähin, Heidi. Yhä sotkuisemmiksi selitykset, joita käytät valuuttana oman tunnon anekaupassa. On ratkaisun hetki. Heitä noppaa. Sinua silmäävät silmäpuolet luvut. 1. Minä. 2. Maailma. 3. Tuho. 4. Pelastus. 5. Valintojeni takia. 6. Valinnoistani huolimatta.